Suomen sukututkimusseuran jäsenedut. Eli miksi kannattaa liittyä hyvään seuraan? Suomen sukututkimusseura tarjoaa jäsenilleen monenlaisia etuja. On luettavaa, tutkittavaa, opittavaa ja tietenkin säästettävää. Luettavista jäsenedoista on ensin mainittava aikakauskirja Genos. Genos ilmestyy 4 kertaa vuodessa ja jäsenet voivat valita, haluavatko sen digitaalisena vai paperisena. Genos on suomalaisen sukututkimuksen keskeisin julkaisukanava, ja siinä julkaistaan laadukkaaseen ja perusteelliseen tutkimustyöhön perustuvia sukututkimusartikkeleita. Genos on siis tieteellisesti toimitettu ja sen artikkelit on vertaisarvioitu. Siinä julkaistaan suku- ja henkilöhistorian tuloksia, artikkeleita historiallisista ilmiöistä, lähdeaineistojen esittelyjä, kirja-arvioita, keskustelupuheenvuoroja ja ajankohtaisia sukututkimusta käsitteleviä artikkeleita. Genoksen lisäksi on mainittava jäsenviesti Jalmari. Jalmari ilmestyy 11 kertaa vuodessa, eli siis kerran kuukaudessa, kesätaukoa lukuun ottamatta. Siinä julkaistaan ajankohtaisia seuraan ja sukututkimukseen liittyviä sekä lyhyempiä sukututkimukseen tai historiaan liittyviä artikkeleita. Lisäksi seura tarjoaa paljon tutkittavaa jäsenilleen. Sukuhaku, joka löytyy tuosta ruudulla näkyvästä osoitteesta, on portti suomalaisen sukututkimuksen aineistoihin. Sieltä löytyy hakemistoja suku- ja henkilöhistorian arkistoaineistoihin ja julkaisuihin sekä tietokantoja, esimerkiksi imenvaihdos- ja merimiestietokannat. Sen lisäksi sieltä löytyy digitoitua kirjallisuutta ja muuta sukututkimusmateriaalia. Sukuhakuun lisätään uutta aineistoa viikoittain. Seuran jäsensivuilta, jotka löydät tuosta ruudulla näkyvästä osoitteesta, löydät esimerkiksi kaikki ilmestyneet jäsenviestijalmarit. Sen lisäksi löydät sieltä videokirjaston. Videokirjastossa on yli 160 seuran järjestämää esitelmän videotallennetta, joiden aiheet liikkuvat laidasta laitaan sukututkimukseen liittyen. Lisäksi seura tukee sukututkijoiden tietotaitoa. Eli seuran jäsenenä saat 30% alennuksen seuran koulutuksista sekä etäluennoista. Lisäksi seura järjestää vain jäsenille suunnattuja koulutustilaisuuksia, vierailuja ja jäsenmatkoja, esimerkiksi Ruotsiin ja Viroon. Sen lisäksi saat 30% alennuksen seuran julkaisemista sukututkimusoppaista ja muista julkaisuista. Lisäksi kirjastokortti seuran kirjastoon on jäsenille maksuton. Seuran jäsenenä saat myös etuja seuran yhteistyökumppaneilta. Tiedekirjassa saat alennusta useiden TSV:n eli tieteellisten seurojen valtuuskunnan jäsenjärjestöjen julkaisuista. Lisäksi saat Suomalaisen kirjallisuuden seuran julkaisuista 30% alennuksen, Karttakeskuksen julkaisuista 15% alennuksen ja Reunakustantamon julkaisuista 20% alennuksen. Lisäksi matkustat ja yövyt edullisesti Suomen hostellijärjestön hostelleissa. Lisäksi saat alennusta Museoviraston kuva-arkiston Atelier Nyblinin sekä OI Colianderin kokoelmista. Lisäksi kotisivukone tarjoaa seuran jäsensukuseuroille alennusta sukuseurojen nettisivujen ylläpitämisestä ja luomisesta. Seuran vuosijäsenyys maksaa 39 €, ja seuraan on helppo liittyä ruudulla näkyvässä osoitteessa. Jos haluat lukea lisää seuran jäseneduista, voit tehdä näin seuran verkkosivuilla www.genealogia.fi/tule mukaan. Tervetuloa mukaan hyvään seuraan!